Ja musta tuntuu, että kaikki hyvät asiat sattuu kaikille muille paitsi mulle. Oli työ, hyvä palkka, oli naisia ja vaimokin. Mut jotenkin mä sain sen ryssittyä, että mä pilasin sen kaiken. Eipä kyllä tarvitse enää kuunnella sitä nalkutusta, eikä tarvitse nuolla kenenkään persettä. Saatana läskipersä. Se ei kertaakaan sanonut, että mä olisin jonkun asian tehnyt oikein hyvin. Ei vitsi, oli kyllä eilen. Eilen oli kyllä hyvä ilta. Ja se yksi tyyppi ihan Danin näköinen. Kuusamo, nyt kutsu mua Kuusamo. No joo, toi oli mullakin asiat kyllä aika hyvin. Itse asiassa mulla oli kaikki mitä voi mies vaan haluta. Eipä oo enää. Semmosta se on. Elämä lifeen. Mikäni on fiksu mies. Ja vittua mä tässä oikein höpöitä, kyllä mä oon ihan sekas. Eilinen vielä tuntuu. Tää hyvä ilta oli. Mutta aika lämmin ilta. Näin on oikein hyvä. Tää on ihan vitu hyvä. Goodbye. Na. No joo se. Miten siinä lätkämatsissa muuten eilen illalla kävi? Miksi puussi vienyt? Ei, se oli hifki. Se on kyllä hifki se vei.